Anna-Liisa Tommolan 1944-1981. Kukkaisilta 1976. Öljymaalaus. Anna-Liisa Tommola oli valkealaissyntyinen taiteilija, jonka teoksia nähtiin ensimmäistä kertaa Helsingissä vuonna 1971. Maalaus koki kovia tulipalossa Kouvolan yhteiskoululla keväällä 2014. Tulipalon jälkeisiä vaurioita olivat noki- ja vesivalumat, mustuneet kiilakehykset ja lisäksi väri oli kulunut pois kahdesta kohtaa pohjia myöten. Onnistuneen konservoinnin jälkeen teos oli mahdollista palauttaa takaisin sijoituspaikkaansa. Tommolan maalaus on hankittu kokoelmiin sen valmistumisvuonna 1976. Taulu tuo hirmu paljon muistoja. Kyllä. Eli opettajahuone on sellainen paikka, missä opettajat kokoontuu. Täällä syödään, pidetään palavereja, kulutetaan välitunteja. Eli tämä tila, missä me ollaan, niin me ollaan siirrytty tänne 6 vuotta sitten koulupalon jälkeen. Ja se oli aika raju se palo. Ja onneksi päästiin kaikki sieltä turvaan. Ja tämä taulu oli sillä puolella taloa, joka vaurioitu pahiten. Mulla on aika hurjat muistot siitä, että mä olin oppilaiden kanssa siellä musiikkiluokassa aivan toisella puolella taloa, missä sitten tämä tulipalo oli ja missä tämä taulu oli. Ja sieltä sitten juoksujalkaa juostiin kaiken sen savun ja tulen keskellä. Ja tämän taulun fyysinen sijaintipaikka oli toisessa kerroksessa. Niin se oli kaiken sen savun ja katkun keskellä. Sitä ei näkynyt, ollenkaan. Mentiin siellä kyyryssä, niin silloin ei niin kuin ymmärtänytkään, että siellä on jotakin todella arvokasta, millä on sitten paljon arvoa sitten jälkikäteen. Joo, eli meillä ei ole tietoa, kuka sen taulun on sieltä hakenut, mutta epäillään, että museolta on se haettu itse ja sitten konservoitu kuntoon. Ja siinä vaiheessa, kun tiesin, että se on otettu talteen ja se on museolla tallessa, niin siinä vaiheessa mä halusin sitten, tein jo siihen varauksen, että haluan sen tänne uusiin tiloihin. Vanha koulu koettiin yhteisöllisenä ja hyvänä kouluna työskennellä ja toimia. Ja halusin tuoda sen muiston tänne takaisin. Ja toisaalta tuo taulu on todella kaunis taulu. Eli ne oli ne syyt, miksi valitsin sen silloin, kun tänne muutettiin, niin opettajahuoneen seinälle. Taulu merkitsee myöskin sellaista isoa muutosta, että vaikka tila vaihtuu, niin silti se yhtäri säilyy. Taulu tuo meille sitä yhteishenkeä ja tämä taulu todella tekee sen, että tämä ei ole enää se vanha Kankaan koulun opettajahuone, vaan yhtärin opettaja. Mulle tämä myös merkitsee sitä, kun ajattelee, että nyt meillä on tänä syksynä ollut lomautukset ja meillä on korona päällä, eli meillä aika paljon rehtorina täytyy miettiä kaikenlaisia käytänteitä ja muutoksia. Ja koko ajan ollaan vähän veitsenterällä, että mihin suuntaan mennään. Niin toi taulu sen palon jälkeen, sille tehtiin aika paljon kaikenlaisia restaurointiasioita. Ja se ei ole ihan samannäköinen kuin silloin aikanaan koulua yhteiskoulun seinällä. Mutta se on kaunis ja se kertoo myös sen, että kaikista tilanteista voi selvitä.